Mä haluan kertoa yhden tarinan, mikä mulle tässä kävi vähän aikaa sitten. Mun kodin lähellä yhdessä nurkkauksessa on kasa epämääräisiä säkkejä ja makuupussi. Kerran kun mä olin kulkemassa siitä ohi matkalla töihin, niin sieltä pilkisti jalat. Ja vaikuttaa siis siltä, että joku tyyppi asuu siellä. Kuitenkin useimmiten kun mä menen siitä ohi, niin siellä ei ole yhtään ketään. Ja kodittomuus on kiinnostanut mun aiheena tosi kauan. Ja mä mietin jotain keinoa, miten voisin näppärästi lähestyä tätä tyyppiä. Mä päädyin sitten kirjoittamaan ihan perinteisen kirjeen, missä mä kerroin, että kuka mä oon, mitä mä teen, mitä mä haluan. Ja laitoin siihen mun yhteystiedot, mun puhelinnumeron. Mä heitin sinne myös jotain euroja mun taskusta ja muutaman marjanekarkin, mitä mä olin syömässä sillä hetkellä. Mä sit loput laitoin sen kaiken kirjekuoreen ja sitten vielä minigrip-pussiin, jotta se pysyisi säältä suojassa. Mä veisin sinne nurkkaukseen ja jännitin, että tulisiko mun puhelin soimaan pian tai olisiko siellä vastaavasti jotain mulle jätettyä vastausviestiä. Ja itse asiassa seuraavana päivänä mun puhelin soi. Se on joku tuntematon numero. Mä vastaan siihen. Jaakko. Toisessa päässä on joku vähän häkeltynyt naisääni, joka kertoo, että se oli ulkoiluttamassa koiraansa, kun joku mies oli tullut pysäyttää sen ja pyysi sitä soittaa numeroon, joka oli mainittu sen saamassa kirjeessä. Ja mä innostuin heti. Mä pyysin sitä miestä puhelimeen, mutta se ei kuulemma päässyt sen takia, koska se oli suu täynnä niitä marjanekarkkeja. Joten mä siinä yritin sitten sen koiran ulkoiluttajan kautta sopia jotain tapaamista sille päivälle, johonkin 6-7 aikoihin. Töissä kuitenkin venähti, mä pääsin paikalle vasta 8. Mä kattelen ympärilleni, mä yritän etsiä sieltä miestä, joka vastaa mun saamia tuntomerkkejä, eli valkoinen lippis ja siniset kroksit. Mut mä en näe ketään, mä olin liian myöhässä. Se oli harmi, mutta toisaalta mä olin innoissani siitä, että tää mies myös kuulemma halusi tavata mut. Nyt tässä oli vaan ongelmana se, että miten sen tapaamisen voi järjestää. Tosta kuluu pari päivää ja mä oon mun kaverin häissä, kun taas mun taskussa värisee. Mä oon saanut tekstarin. Tää on jälleen joltain tuntemattomalta tyypiltä, joka välittää terveiset tältä mun kodittomalta naapurilta. Siinä kerrotaan, että hengissä ollaan, kaikki on suurin piirtein hyvin. Ja mikä parasta, siinä on sen tyypin puhelinnumero ja nimi, Pentti. Tää tilanne on nyt kuitenkin vähän jäissä. Mä oon yrittänyt soittaa siihen numeroon monta kertaa, mutta mun puhelut ei vaan mene läpi. Myöskään mun tekstareihin ei oo tullut mitään vastausta. Valitsemaan numeroon ei ole saada yhteyttä. Mä vein sinne kuitenkin semmoisen tarveesine-paketin, mihin kuuluu muun muassa USB-laturi. Ja mä toivon, että tää tyyppi saa ladattua kännykkäänsä ja että joku yhteys saadaan muodostettua. Mulla kuitenkin on vahva kutina siitä, että me vielä tavataan ja aika pian. Mun aiemmat yhteydenotot ei ole tuottanut ihan toivottua tulosta, joten pieni strategiamuutos. Mä aion siis vaan mennä sinne puistoon ja odottaa siellä niin kauan, että se tyyppi tulee paikalle. Ja sit mä aion tavata sen. Hyvin yksinkertaista. Tuntuu mun mielestä jotenkin aivan älyttömältä se, että asuu tämmöisellä näin kivalla alueella Helsingin kantakaupungissa. Ja sitten tässä on niinku kirjaimellisesti kivenheiton päässä joku koditon tyyppi. Ja siinähän kävi sit sillä tavalla, että se paikka oli tyhjä ja tämä naapuri oli ehtinyt lähteä jonnekin pois. Kuitenkin viereisessä puistossa istui joitain miehiä, joille mä menin juttelemaan. Ja he osasikin antaa mulle aika hyviä johtolankoja. Mä en kuvannut, mutta mulla oli Sanelin mukana. Tiedätkö yhtään, missä se kulkee? Ei harmaan taas. Ai joo. Se ei ole tässä käynyt koskaan juttelemassa. Okei. Mihinkään aikaa hän sit palaa tonne? Se on siellä, kyllä se illalla myöhempää, kun 9 aitaa, kun näkyy joskus vähän aika isota, mutta niin se on siinä. Joo. Yleensä on. Okei. Okay. Tällä puistopenkillä mä kävin ton keskustelun äsken ja vaikuttaa siltä, että tänne pitää tulla vaan myöhemmin uudestaan. Ei täällä vieläkään ole ketään paikalla, joten varmaankin odottelen nyt tossa takana näkyvällä hylätyllä raitiovaunun pysäkillä, jos tänne joku ilmaantuu. Nyt on pulssi pikkasen kohdalla, nimittäin tuolta kadun päästä ilmestyi tyyppi, joka vastasi niitä mun saamia tuntomerkkejä, siis valkoinen lippi, siniset krokset ja muutenkin vähän silleen resuinen olemus, että voisi olla koditon. Kuitenkin se meni tuonne rakennuksen taakse, enkä mä oon nähnyt häntä sen jälkeen, mutta jotenkin vahvasti sellainen fiilis, että tää on se oikea tyyppi. Okei, nyt se tyyppi tulee tuolta. Se tyyppi on nyt saapunut tuonne paikalle ja mä aion nyt mennä tapaamaan sitä. Mä en kuvaa, kun mä lähestyn. Mulla on kuitenkin Sanelin päällä. Toivottavasti tähän tarttuu jotain kiinnostavaa keskustelua. Ilta. Anteeksi. Oot sä Pena? Mä oon Jaakko.
Mä oon laittanut sulle, kirjoittanut sulle kirje. Ai Jaakko tuli nyt mä näen. Niin. Mä ajattelin, että ei miestä näy missään. Ja joo. Kirjekuoret on vaan ja joo. Ja häiritseks mä? Ei. Joo, okei. Okay. Ei mitään. Kato, mä oon niinku omessa olossani yleensä. Minä ja Pena juteltiin alkuun ihan niitä näitä ilman kameraa, jotta oltais vaan tutustuttu toisiimme. Pena kertoi siitä, kuinka oli syntynyt Helsingin olympiavuonna 52, pelannut nuorempana fudista ja sitten ollut vuosikymmeniin nuohoajana. Kuitenkin alkoholismi oli katkassut ihmissuhteita ja lopulta ajanut aina kadulle asti. Ja siinä vaiheessa, kun sitten oli tarkoitus alkaa kuvaamaan, niin ilta alkoi hämärtyä ja oli niin pimeätä, ettei siellä enää sitä oikeastaan pystynyt kuvaamaan. Myöskin Pena alkoi väsyttää. Vähän vapisuttaa, mutta se ei nyt ole mitään valtoa. Joo. En minä lähde mihinkään tästä. No niin. Mä haluan vähän nukkua. Joo. Laitaanko mä vähän paremmin tätä? Joo. Niin, ihan paljat jalat tuonne. Joo. Kiva, kun Jaakko tulit katsoa. Joo. Mutta kyllä mä pärjään, ei siinä mitään. Pärjää, kun tätä vaan saa jotain. Okei. Okay. Jonkinlaisen unen, niin, mutta tule 7 aikaa. No niin. Tai suurin piirtein milloin herää. Niin, joo, mä tuun. Että mä lähden taas kävelemään tosta. Joo, hyvä. No mut hyvää yötä ja huomiseen. Huomiseen, joo. Moi moi. Ja kiitos, kun kerroit juttuja. Kiitos. Moi moi. Sellainen kohtaaminen. Tuntui siis pelkään syylliseltä jotenkin mennä omaan kotiin nukkumaan, kun toinen jää tonne noin. Mutta ei voi mitään. Me joka tapauksessa tavataan huomenna aamulla ja jutellaan lisää. Hyvää yötä. No niin, kello on nyt jotain aikaisin aamulla ja on aika mennä tänne ulos tapaamaan Pena uudestaan. Kello on nyt 10:07. Joo, heräsin 6 aikaa. Okei. Okay. Heräsit sä tota noin ihan niinku... Normaalisti ihan. Auringon valoa. Auringon valoa, joo, että niin, näin kesällä niin kuin herää aikaisemmin. Syksyhän tässä kohta tuleekin, että... Mutta kyllä tuolla tarkenee. Joo. Tarkenee, mutta eihän se ole mitään, sanotaan suoraan, että ihmisten elämää ole, mutta noin kuitenkin tässä on niin kuin pakolainen melkein oikeasti Helsingin kaupungissa, vaikka helsingiläinen. Ja sä oot ollut asunnottomana kuinka kauan? Voi. Monta vuotta, mutta en mä tässä ole punkannut. Mulla on eri paikat ollut, mutta tähän mä oon nyt liimautunut. Oohan tässä mennyt jo kesä. Kesähän mennyt jo. Pentti esitteli mulle asuin sijansa, mikä oli noin 0,5 metrin levyinen syvennys kirkon seinämässä. Ja omaisuuteen kuului kaikki, mikä kulki mukana, eli lähinnä vaan makuupussi, tyyny ja vähän varavaatteita. Onko tässä sun koko omaisuus? No tässähän se suurin piirtein on, ettei... Ei tässä nyt oikeasti paljon ole. Noi villasukat, mitkä sä annoit tuolla, mutta ne on sillä varalla, jos tulee kylmä jalkoihin. Kun nääkin on rikki, nää pohja tota puhki näin sukista. Kävellessä kun on menenyt, ei nää kestä mitään tämmöset sukat. Eihän nää nyt Tokmannilta, kun mä ostin nää, niin eihän nää ollut kovin paljon, niitä oli 3. Mut ne on kaikki mennyt hajalleen. Ja mitä, sitten sä heräät, niin mitä sä niin kuin teet ensimmäisenä? Ensimmäinen mä menen tuonne nurkalle, niin pissaan. Kun ei vitsi tässä lorotella. No sen jälkeen mä ihmettelen vähän aikaa ja teen röökin ja lähden ainakin kävelemään ja katselen nauttimaan kaudesta kesäpäivästä. Saatan kävellä ihan mihinkä suuntaan vaan. Tuollahan mä Arabiassa paljon käyn. Pentti kertoi tyypillisestä päivästään, mikä lähinnä käsittää vaan pitkiä kävelyreissuja siellä täällä. Jotenkin kavereiden tapaamista ja tyhjien pullojen keräämistä. Ja niillä rahoilla hän ostaa sitten pullon juotavaa
sekä makkarapaketin, mikä onkin päivittäinen ruokavalio. Miten sinusta tuntuu, että ihmiset jotenkin suhtautuu sinuun ylipäänsä, jos sinä tuolla kävelet? No kyllä, niin jos oikein likaisessa kunnossa, nythän mä en ole niin likaisessa kunnossa, kun vaatteet suurin piirtein puhtaat. Mutta noin sitä tuntuu itsestä, että joo, että kaikki vähän tuijottaa ja vähän kattelee vähän niin kuin toisella silmällä. Ja varsinkin jos menet vielä pyytää jotain euroa tai jotain, niin sekin hävettää jo. No, mun mielestä toi keskustelu on aika paljon tärkeä asia, että niin kuin voi kysyä, että tarvitsee jotain tai jotain. Vois vaikka niin kuin, jos huomaa sellainen, että niin kuin, jos jotain tarvii. Tai, ja yleensä keskustelu, se on tärkeää. Onko sun semmoinen olo, että ei ole sellaista niin kuin turvaverkkoa, että sä oot oikeasti oman onnen nojassa? No kyllä näin on. Näin on ihan oma onnen nojassa. Et mä oon, siis tääkin on vähän tottumusasia, että täällä pystyy niinku olemaan, kun mä oon ollut talvellakin ulkona, ettei ole asunto ollut, niin on nukkunut kylmässä, oikein kylmässä. Sanotaan, että se on kyllä hirvittävä herätys aamu. Se on kyllä sellainen, että kun kaikki paikat on jäässä ja tutiset ja mapiset oikein ja aliravitsemus vielä ja kaikki, niin kyllä se on hirveätä elämää, mutta mä sanon suoraan. Mutta mitäs tämmönen köyhä eläkeläinen, niin se on tyydyttävä vaan. Että... Ei. Niin sä lähdet sinne päin nyt? Joo, mä olen tuosta ja tänne ylöspäin. Okei. Okay. Kahden kaverin tuosta Alkan nurkalta. Joo. Mä oon tota samaa lenkkiä melkein vielä. Okei, okay. Joo. Noniin. Ja mä lähden tonne Dösarille. No niin, joo. Mutta... Kaikkea parasta. Samoin sulle, joo. Nähdään taas. Joo, nähdään ja kiitos. Kiitos.